Tässä on Tarzan. Välikuva. Ja hän vähän näyttää siltä. Hän odotti vieraita koko päivän ja nyt hän niitä sitten sai. Oi että. Ja nyt ei tiedä miten päin olis. Tää on niin kivaa. Oi nyt pitää mennä vähän tänne eka lepäämään. Ai että. Hän odottaa vaan. Tarzan. Joo. Bravo. Tässä on jollain kuule tämmönen ihan huippu, vauhtiveikko. Tässä on ihan huippu, joo. Ihan ihana. Joo, eikä varmasti ole tylsää aamuherätystä tämän jälkeen. Tämmönen taskuraketti. Niin on. Joo! Ei tähän tästä saa kuviakaanko? Tarzan! Have you like...